Ermoproffa, en tiedä mitä olet tehnyt, mutta taidat olla jalkapuussa tai käsipuussa. Mitä ne muuten ovat? Nämä on kyynärpää taktiikkaa varten, kun harrastetaan tässä kilpailun lomassa pientä semmoista, niin ettei saatu kyynärpäihin. Sen takia me Ermoproffa diskattiinkin tästä. Seuraava maa ja sen tunnus on täällä. Onko molemmat joukkuejohtajat karttapallon lähellä valmiina näyttämään kyseisen maan? Sehän on tietysti pyhä maa Israel. Aivan oikein. Takriko kerää nyt kauhoittain karkkeja. Takriko! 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 Tiedättekö, että jokaisella kisalla on aina suojelija? Ermopäällikönkin turvamiehenä on Bobby poliisi. Tää on tämmönen Maija-mallinen poliisiauto, eli tämmönen pakettiauton näköinen, ja meillä on näitä Tampereella jokunen kappale. Tää on hyvä yleistyökalu. Ei ne enää sitten varmaan sen jälkeen kiusannut, en mä ainakaan nähnyt. Niin, että se loppui sitten. Kun mä olin, meillä on semmonen iso piha ja pikkupiha, niin mä menin sinne pikkupihalle, niin sit tuli ekaluokkalaisessa, ne alkoi painia mukaan. Niin siitä tuli sitten ihan jo tappelua. Niin, se ei ollut enää sitten leikkiä. Ei, kerättiin opettajalle. Mitäs se opettaja puuttui siihen? Se sanoi, että pitää niinku itse osata selvittää ne asiat. Tää tosiaan, tässä on tää lauta, niin ne on tietysti siteet. Ja teillä kaikilla nyt, itse ei ihan kaikilla, mutta joilla on tommoset flow-siteet, missä on tommonen takakiinnitys, mutta nämä on strappeja nää. Jos tuntuu, että rupeaa pelottaa, niin voi vaikka siirtää vähän vaikka varpaita tuohon etupuolelle, niin sillä saa vähän jarrutettua sit. No on se kiva, että te mua tällä tavalla autatte. Päästiin sieltä rinteestä. Ihan hieno juttu, ettei käynyt mitään vakavampaa. Oli vähän outo, kuulkaa. Se tutki mun päätä, vaikka mun polvessa on vikaa. Mutta että olikohan sen mielestä mun päässä vikaa, kun mä tein semmoisen prätkätempun, että ajoin takaperin siellä. Taivaan isä varjeli meitä niin hyvin, että tää paranee tää jalka kyllä oikeesti ihan 2 viikossa ja tulee aika hyvä. Mutta eikö me lohduteteta kaikki Ermo-katsojia, että ei se tähän lopu, että ei tuu tauko. Tässä takassa nyt tulta yllä. Pidä sinäkin hengen tulta. Vautsi, niin pidänkin. Lapset moittivat tulia, mutta Jeesus kutsui lapset luokseen ja sanoi: antakaa lasten tulla minun luokseni. Älkää Kukas täällä muuten on lukemassa vesseliraamattua? Moi, mä oon Mikko ja mä oon Ermopäällikkö ja seikkailussa mukana. Vautsi, tosi makea juttu, mut nyt mulla on vessahätä. Moi! Mä oon rakennuspastori Make. Hei, nyt on kiire. Röörit vuotaa, vessa on tukossa. Mitäs tehdään? Kuvaukset alkaa kohta. Mut mulla on hätä! No hätä! Tiedätkö mitä? Rakennuksessa on perustukset, runko ja vesikatto. Raamattu sanoo, viisas mies rakensi kalliolle. Rakenna säkin Jeesus kalliolle. Se kestää ja pysyy. Mut hei, nyt mun on jatkettava hommia, koska kuvaukset alkaa kohta. Moi! Mitäs mun hätä? Tuk sitten, kun tää on kunnossa. Tuk kohta ja äkkiä. Moi!